Perussuomalaiset esitti eilen hallitukselle epäluottamusta eduskunnassa. Käänne ei jäänyt kuitenkaan täysistunnon ainoaksi huomiota herättäneeksi seikaksi perussuomalaisten riveistä. Tavion taustalla istuu ensimmäisellä kansanedustajakaudellaan oleva Juha Mäenpää, PS, joka näyttäisi videolla asettavan ylähuuleensa nuuskan. Soitto Mäenpäälle vahvistaa, että täysistunnon aikana huulen alle sujahti kuin sujahtikin nuuskapussi. Ei se nyt varmaan mitenkään hyvän tavan mukaista ole, enkä pidä sitä fiksuna tapana, Mäenpää toteaa MTV-uutisille. Suoranaista ohjetta nuuskan käytölle ei eduskunnassa tiettävästi ole. Mäenpää kertoo hakevansa toisinaan nuuskaa Haaparannasta, ja näin oli hänen mukaansa menetelty nytkin kyseessä olleen nuuskapurnukan kanssa. Kansanedustajan mukaan hän käyttää nuuskaa lievittääkseen pää- ja niskakipujaan. Aiemmin hänellä oli ollut kipuihin vahvempi lääkitys, mutta hänen mielestään nuuskaaminen on turvallisempi. Vaihtoehto. Itse kun avun saan siitä, niin siitä on muodostunut luonnollinen tapa, ei sitä osaa ajatella sillä tavalla negatiivisessa sävyssä, hän kertoo. Yleisesti nuuska ei ole lääkärien suosittelema hoitokeino migreeniin, vaikka osa ihmisistä pääkipuihin sitä käyttääkin. 47-vuotiaalla ilomäkeläisellä kansanedustajalla on piisannut mediassa uutisoituja räväköitä edesottamuksia jo ennen Arkadianmäelle astelua. Tulipalosta jakamansa uutisen saatesanoiksi Mäenpää oli kirjoittanut aivan mahtavaa, Jumala on olemassa, rukouksiini on vastattu, myöhemmin hän pyysi sanojaan anteeksi, mutta kiisti. Tarkoittaneensa, että olisi toivonut vastaanottokeskuksen palamista. Lue lisää uutisia MSNFI:stä.